Tästä alkaa täydellinen testi. Kokeillaan, miten striimaus voisi toimia. Tai oikeastaan, miten niinku Let's Play-videot voisi parhaiten sopia, kun kokeillaan näitä audio- sekä visuaalista tasapainoa. Niin se on mun mielestä todella tärkeää, että saadaan ne asetukset kerralla kuntoon. Toki siinä on vähän semmoinenkin ongelma, että mä tarvitsin sen mikkiständin. Elikkä mikkiständi ei ole kiinni, koska se ruuvi oli erikokoinen. Mut mun mielestä oli tärkeä nähdä, että minkälaisella bitrateillä mun kannattaisi tehdä näitä videoita jatkossa. Ah shit, et keren. Mutta tää voisi olla tämmönen alustava koe. Se kuolikin noin helposti. Oh shit. Ooh, yeah.